Nyt ollaan Salon nostalgia-automuseolla ja mennään vilkaisemaan, että mitä on tuonne hyvinkin idyllisen maalaisromantiikan maisemaan keskelle piilotettu. Tulkahan mukaan! Mikä tää on? Tää on ihan bussi. Volvo Boxer vuodelta 1971. Ja onko se Boxer-moottori? Ei se varmasti meinaa. Tossa on tosi hieno kyltti. Se on joskus viimeksi tehnyt reissun Rautalammin suuntaan. Tälleen pieksämäkeläisenä Rautalampi on hyvinkin lähellä ja tuttu mesta. Senkin maalainen. Rautalammilla kun aika kerran ryyppäämässä, mutta hävisi kaikki vaatteet päältä. Ihan normaali lauantai sulla. Erittäin normaali lauantai. Sen mitä sain tästä paikan omistajalta kuulla, tämä Nordwerk Snötraktor. Tää on ainut Suomessa mitä on. Tässä on Volvon tekniikka. Ja ehkä tää on ihan syystäkin. Volvon tekniikka tuolla alla. En valitettavasti Volvo-miehen tiedä tarkemmin mikä, onko siellä se legendaarinen punalohko vai muu, mutta että tää on lumityötarkoituksiin tehty. Kaikkeen rinnekiipeilyyn ynnä muuhun vastaavaan. Tosi sympaattisen näköinen. Ja tässä on tämmönen kiva. Joo, ymmärtääkseni Nordwerk on se mikä niinku on pykännyt tämän koko kikottimen ja sitten se on käyttänyt niinku Volvon voimaa tässä. Sympaattisen näköinen ja kuhmuista päätellen se on ollutkin töissä, että se ei ole vaan koristeena. Ja tosiaan sillä mainospuheella, että tämä on ainut laatuaan Suomessa. En tiedä sitten mitenkä näitä on maailmalle jakautunut, mutta ihan siis iski silmään heti kun näin, että en ole koskaan nähnyt tällaista. Enkä varmaan toista kertaa näe. Mun mielestä tässä niin lavalla matkustaminen näyttää tosi epämukavalta. Tähän varmaan saa jonkun puulavetin tai vastaavan, mutta aina voi ajaa perässä Power Major Fordsonilla. Ehkä tää ei ole ihan valmis siihen vielä. Ehkä siinä on vielä restaurointi kesken. Siinä on jos ei ole varaa siihen omaan harrasteautoon, niin tässä on nyt osa siitä. Hei, älä vielä sano. Onko tää Datsunista? Nyt voidaan antaa siis katsojille tehtävä. Onko tää Datsunista? Vai mistä tää on? Jätetään, vaikka me saatais selville se tässä nyt. Näin. Ei kerrota. Spekuloikaa itsenne pilalle kommenteissa. Ja kertokaa myös miksi. Mun veikkaus on, että tää on Datsunista. Ja ainut mitä mä osaan rakenteellisesti sanoa, että tää on takaneljännes autosta. Tossa on ollut polttoainetankin täyttöputken paikka. Tässä on varmaan joko mallikilpi tai joku valo, koska toi muoto matkuu tonne. Mallikilpi. Niin lukee joku 120Y tai vastaava. Se ei ole, koska 120Y on luiskaperä, mutta että maksimissaan 73-luvun muotokieltä Eurooppa tai Japani. Mutta en todellakaan osaa sanoa, että mikä. Internet selvittää. Ja haukkuu minut siinä samalla. Koska sä et tunnistanut tätä. Koska mä en tiennyt. Sitten kun saavutte tähän paikalle, niin tässä teiltä otetaan rahat pois, eli huima 10 euroa. Jos teillä on alle 7-vuotiaita tai tasan 7-vuotiaita kekaroita, niin hehän pääsevät tänne veloituksetta. Mä koitin polvillaan kävellä tänne, mutta mä en enää 7-vuotiaasta mene. Jos laittaisit tuon lippalakin vähän syvemmälle päähän ja pitäisit sen lipan taaksepäin. Jos olisi propelli siinä, niin... Vanha Anttilan kuvasto. Anteeksi, mä nyt pompin taas aiheesta toiseen. Mä menen äkkiä tonne alusvaateosastoon. Muuttuu pölyyksi vielä. Se on kun Anttilan luettelo on tietyn ikäryhmän vänkkäysmateriaalia. Ei tietenkään mun, mutta tietyn ikäryhmän. Anyways, jos tarvitsette jonkun hyvin spesifin muiston täältä reissusta, tässä on siis ymmärtääkseni sellainen museomyymälä, hyvin sanottuna, ja muistakaa olla nöyriä kun käytte sisään. Niin täällä ei ole siis mitään rihkamaa, vaan täällä on ihan siis niinku käyttöön tulevaa kamaa. Nyt teen rikoksia kosken. Jos tarvitsette takakoiranluun johonkin härveliin, jota en tiedä, tästä en pystynyt nyt sanomaan, että mihin, mutta että about erallaan tämän mittaisen takakoiranluun löytyy tosta.
pyyhkijöitä, peltiosia, kytkinsarja, ilmafilttereitä, kansipahvi, paketissa olevia kansipahveja, ovenkahvoja vai joku vastaava himmeli. Jarruosia. Siellä voi olla jarrujen uudelleenrakennussarja. Mersuun pölykapseleita. Voi olla kyllä, että muutama 10 vuotta on välissä. Iskun vaimentimia, iso läjä. Todennäköisesti vielä kaasutkin tallessa. Kun aina miettii näissä niin nähtävyysmyymälöissä, että ei ole joku kahvimuki ja tällaista, niin ei. Te voitte tulla jollain harrastevehkeellä, ostaa tuosta Virrakajan kannen ja katsoa, toimiko yhtään paremmin. Tässä on Fordin laatikot. Sitten sä voit ostaa vaikka tän. Mikä tää on? Virrakajan kärkiä. Okei, niin sit sä voit ostaa Rasian virranjakajan kärkiä. Kyllä. Ja sit sä voit laittaa tän sinne eli hyllyyn. Jos sulla on oikeasti old school härveli, niin sit sulla on kärjellinen virranjakaja, niin sit sun pitää niitä kärkiä siellä säätää ja muuta persettä. Hyvää tavaraa, kaikki tyyni. On täällä niinku ostettavaa tässäkin suunnassa, että se ei kesken lopu jälleen. Muistakaa olla nöyriä. Et museokauppa jatkuu. Kyllä. Eli tässä on ensimmäinen näyttelyhalli koko museoalueesta. Nyt päästiin autoihin asti. Kyllä. En usko, että tätä polttoainepumppua on mihinkään kytketty. Täällä ei voi tankata, mutta että kuitenkin Vauxhallia löytyy aika lailla suurelti koko hallista. Tällainen tietynlainen brittipuoli esillä. Niin. Mä melkein sanon, että tässä on pompannappi parkissa, mutta tässä lukee Nekar Jagst 2 vuodelta 1965. Ja meillähän oli tuossa Espoon automuseossa puhetta, että imitointihan on paras kehun laatu, joten tämähän on ihan suoraan pompannappi. Siihen on vaan löyty Nekkarin lätkät kiinni. Nekkar. Se lukee alla Fiat. Jos on joku lisenssi. En ollut olemassa silloin. Mä veikkaan, että mun faija oli about 1-vuotias, kun tää on tehty, niin hänkään ei osaa kertoa. Faijas on saanut sut 6-vuotiaana. Fuck, en tiedä. Niin mikä tää oli? Opel Kadett 65-luku. Kato, tuossa lukee. Joo, tää on aika silleen niinku meikäläiselle ystävällistä laitettu tulla siinä noin laput, että tiedät, mistä puhuu kerrankin elämässään. Niin, että jos mä en niin kameran kautta näe sitä, niin sit sä voit päätää. Että mä voin olla hyvin taitava ja näppärä. Tää on vähän tämmönen, että tässä ei ole niin mitään lippusiimoja eikä mitään. Mutta ei, tietysti kun me ollaan museossa, niin kannattaa olla pitää huoli kohteliaisuuksista, et koske mihinkään, eikä varsinkaan kaadu minkään päälle. Älkää avatko mitään, ellei te saa erikoislupaa. Varakaa myös, että täällä on vähän epätasainen lattia. Tää on vanha talli tosiaan, tää on Meijerin vanha tila, eli täällä on jonkin sortin maitotuotantoa harrastettu, niin nämä on jäänyt myös niiltä ajoilta. Täältä on vähän seinää kaadettu, kun näkee näitä vanhoja seinäjä saumoja, mutta että varmoin hitain askelin, niin ette välttämättä tuhoudu palasiksi. Mutta tuhoutumisesta puheen ollen, kuka muistaa Puskuri TV-sarjan? Ei mitään muistikuvaa. Audi 60, vielä Auto-Union Audin lisällä, on tosi vanhasta Puskurin TV-sarjasta lahjoitettu tälle museon pyörittäjälle Jyrkille itselleen. Tämä oli siis hänen story-asiasta. Mä en saanut hänestä kaivettua, että miksi tämä oli Puskurisarjassa ja miten tämä Jyrkille päätyi. Tiedän vaan, että lahjoitettiin, mutta että siis mulla on semmonen etiäinen, että mä oon kattonut jonkun Puskurin jakson, mutta mulla ei ole mitään muistikuvaa tai hajua, että mitä siinä on tapahtunut siinä jaksossa. Ja mä oon varma, että mä en mandeloi tällä hetkellä, eli mitä tarkoittaa mandelointi? Se on sitä, että kaikki luulee, että Nelson Mandela oli johonkin aikaa kuollut, vaikka se oli hengissä. Eli oli semmoinen yhteinen väärä tieto asiasta, johon kaikki vaan nyökytteli, että kyllä näin on. Mutta kyllä nykyään kaikki tietää Mandela-efekti. Niin, ja kyllä se varmaan nykyään on kuollutkin. Täällä on Volvo Amazon. Volvo Amazon ja harmillisen ahtassa paikassa. Joo, tää ei kyllä täältä niinku ihan niinku omin avuin vielä ihan lähde. Että tossa muuten tähän pompanappiin vähän uutta kulmaa. Tuo on niin härö, kun me molemmat tiedetään, ja siis kaikki varmasti siellä katsojakommenteissakin tietää, että tämähän on Fiat 600, mutta siis tämmöisiä pätkävörkkejä on niinku ennenkin nähty, mutta se on jotenkin vaan karua, kun tämän muotoilun niinku sisäistää jo pompannapiksi. Niin, no voiko tää olla vaan siis niinku lisenssivalmista? Se voi olla. Tai, jos se on niinku Badgetsa on niinku lisänimi. Tai sit voi olla, että ne on käyttänyt koria, mutta siellä on Nekkarin oma tekniikka, joka sekin varmaan on joku Fiatin kopio, niin en sitten tiedä paljon, kun tuossa on omaa. Pitää selvittää. Kommenttiosasto, tehkää tehtävän. Niin. Amazoni. Joo, Amazoni. Tää on tosi nätin värinen ja tosi niinku hyvä. Ai siis tämmönen patinoitunut punainen. Niin. Toki kyllähän tää vähän kukkii tältä maalipilan alta.
Täällä on nähtävästi myös näitä vanhoja mopoja. Tässä on ainakin... Mä en oo mitenkään mopo-ekspertti. Mulle nää on vaan 2 rengasta ja polttoainettakin keskellä, mutta mä haluaisin sanoa Tunturi Tiger. Ei oo. Ei oo. Ei kyllä. Sulla on tietoa asiasta. Ei, Tigerihan oli semmonen motocross-mallinen. Ai jaa, onks tää Agua sitten? Ei oo. Eikö hetken Tiger Agua? Tää on vanhempi. Tää on tosi tyylikkään näköinen. Tää on tosi paljon vanhempi. Kun tunapopathan on semmosia niinku, no, vappamopon näköisiä. Tää on vähän nuorekkaamman näköinen, kun tässä on tää... Joo, mutta ei tää kyllä Tigeri ole. Tai ellei ne on sit myynyt niinku Tigerin nimellä myös, mutta niinku tää kyllä vaikuttaa joltain... Tää vaikuttaa joltain kasarilta. Tosiaan mulle mopot on vaan 2 rengasta ja polttoainettakin keskellä, niin mä en osaa silleen varmaksi sanoa. Tai varhasta kasaria, vai oliko Tigerin edeltäjämalli. Mutta ei tää kyllä se ole. Kyllä ne mun mielestä niinku Tigeri oli ensimmäisiä niitä tuntureita, jotka tuli. Sitten on tunturiautomat, eli tää on niinku, aina jos joku sanoo mulle tunturipappa, niin mä muistan niinku tämän kopan parhaiten. Miten se automat meinaa? Onko tässä niinku automattivaihteessa vai? Mä tiedän. Onko vähän semmonen, että silloin ei varaa autoa nostaa tämän? Auto matkalle. Ei, en mä tiedä mitään näistä. Mulla on ollut totta kai mopo niin kuin kaikilla muillakin tyyliin, mutta 2-pyöräis juontajalle edelleenkin paikka auki. Niin, en mä tiedä. Riippuu teistä katsojista aika paljon, että katsoisiko kukaan mitään moottoripyörä sisältä. Niin, meillä on vain 1 kommentti, missä pyydetään, että joku mopojuontaja mukaan, mutta... Niin, 1 kommentti, joka perusteella me ollaan ruvettu miettimään, että meillä pitäisi tehdä mopokontentti. Joka pyörii mun mielessä aina, kun yöllä pitäisi olla nukkumassa, niin hankkikaa mopojuontaja. Tää on just tää mun ongelma siinä, että en mä niinku löydä näistä mitään eroa. Että joo, mä voin katsoa jonkun valmistajan merkin. Sitten kaikki ammattimiehet on silleen, no mitä vittuahan tuo nyt ihan erinäköinen kuin toi. Ja sitten ihan niin kuin katsois, ne on ne sama pyörä. Tyylinen meemi-juttu, asiahässäkä tässä. Mutta tässä on Brabant. Itä-Saksan ihme. Kyllä, ihme hyvinkin. 2-tahtinen härveli käy lamppuöljyllä. On rakennettu pahvista. Kyllä, tai jostain puuvilla hamppuhässäkästä. Oi vitsi, kato nyt tätä työn jälkeen. Nice. Sovitus on. Mä en uskalla koskea siihen, mutta se vaikuttaa vähän peltiseltä. Älä. Tai siis niin peltiseltä, mutta hyvin semmoiselta. Mitä on Trabantin noita... Oi, mittari loppuu 120. Mitenköhän jyrkkä alamäki pitää olla, että se menee rikki? Siis se vauhti ei tää auto. Meinaatko sä, että tätä autoa ei mennyt rikki alamäessä? No siis kato, kun tässä on 2-tahtinen kone. Ja? Jos ajat sillä tietyssä kulmassa ylämäkeen, niin tää ei saa enää voitelua tää auto, niin se voi leikata kiinni ylämäessä. Ja koska se öljy sekoitetaan sinne bensan sekaan ja sit se ei pääse enää sekoittumaan, sitä rupeaa käymään, tai niinku, no se käy bensalla kyllä, mutta sit kun se öljy rupeaa vähenemään sieltä, niin se tappaa itsensä siihen ylämäkeen ajamalla. Eli sun piti joko käytännössä välttää niitä mäkiä. Mä en muista, oliko se ylä- vai alamäki, missä tää ongelma tulee, mutta kuitenkin se, että moottorin kulma vaihtuu niin tästä tuonne tai tuonne, niin se vaikuttaa siihen voiteluun aika rajusti. Se on suunniteltu hyvin. Se on loppuun asti tehty, joo. Oi, täällä on vanha niin saappimainos. Ajalta, jolloin muutkin kuin Hannu Karpo käytti karvalakkia. Ennen kuin se oli pelätty. Sitten mitäs täältä löytyy? No meillä on tossa Taunus 12 M-läinen. Onks tää nyt se Taunus, mitä mä just... No perse olisi tuolla. Niin, mutta ei, tää on vanhempi. Juu. Kyllä kaikki tietää, jotka Mä oon aika lailla kärryllä, mitä Tanelia sä meinasit. Joo, kyllä. Se on se just, missä on semmoiset neliskanttiset lamput ja semmoiset vähän terävät kulmat edessä. Oi vitsi, tää on kyllä vähän ahdasta täällä. Tää on tosiaan harmittavan ahdas tämä osasto, mutta että... Kyllä täällä pärjää. Kyllä täällä pärjää. Kunhan pidätte vaan niinku piikki, niitti, vyönne poissa. Just tämmöset moottoripyörän kettingit kannattaa työntää tonne taskuun, niin ette hio näitä pellille asti. Just näin. Datsunin 1500 avolava, en ole koskaan nähnyt, mutta tiedän, että näitä on olemassa. Joo. Bedfordin kuorma-auton kone, en tiedä mitä sille kuuluu, mutta jos tarvitsette Bedfordin kuorma-auton dieselkonetta, niin tässä. Tämä on siis toisin sanoen museo, josta voi ostaa niitä. Kyllä. Myös auton. Victor Tonni 800 vie tilaa 3400. Ai tässä on oikein hintakin tässä museokabineissa. Ja edelleen itsenne tehostaan, nämä on ajettu sisään ja nämä lähtee myös ajamalla ulos. Tässä on tietyllä tavalla tyyliä. Tää on niinku... En kyllä niinku sen verran tiedä brittiautoista, että en välttämättä luottaisi niinku 70-luvun brittiläiseen autoon. Mutta niin, rakennuslaatu voi olla aika hurjaa kamaa. Joo, mutta siis tässä on oikein tyyliä. Mä en tiedä yhtään mitään. Siis se vähän mitä mä tiedän autoista, niin mä tiedän vielä vähemmän brittiautoista. Niin. Se on varmasti jotain brittiautomerkkiä, jota mä en olisi koskaan kuullut olevan. Mutta tiedätkö mikä tuli tästä mieleen? No? Silloin kun mä aloin saavuttaa niinku
sitä ikää, jolloin aletaan haaveilemaan siitä, että joskus saadaan oma auto. Niin se oli sellainen tämmöinen samanlainen FSO Polonaise. Niin se oli Suomen halvin auto. Ja se oli, mä en muista, mutta nykypäivänä se ehkä olisi 8 000 € tyyliin tai jotain tällaista. Se oli selkeästi halvempi. Juu. Mut niinku sä puhut niinku ihan uudesta vehkeestä. Ja uudesta vehkeestä. Ja siis se oli tällainen, että siis pick-upiahan nyt tietysti kaikki tiedäksä niinku haluaisi, mutta ei tällaista, että kuplavolkkari alustalle rakennettu. Rekordi siitä vielä Olympian nimellä. Totta kai, Olympia. Sitten on Elite. Moskowitz. Kyllä. Ja hauska juttu. Meillähän on nyt videokuva maailman nopeimmasta Mossesta. Se ei näytä lähelläkään enää tältä, koska se nopeusennätys otettiin vertikaalisesti. Eli eikö vertikaalinen ole tämä ja horisontaalinen on tämä? On. Tässä tämmönen olisi niinku ehjänä nyt tässä. Mä en tiedä, miten ehjä voi Neuvostoliiton spekseillä olla, mutta että on. No se on about varmaan tää. Niin. Siinä on vielä oikein tämmöiset varusteluraudatkin, että jos haluaa niinku sitoa kiinni ja muuta ja käydä vähän mettässä rämpimässä, niin on kuule... Oho, ei ollut kiinni missään. Just ton takia, ette saatana koske näihin, kun te ette tiedä mikä on kiinni enää ja mikä ei. Perseeni takana on Moskowitz 403. 45 heppaa ja 990 kiloa. Hetkinen, tämähän on melkein kilpailija Toyota Corollalle, koska Corollahan on 860 kiloa ja niissä on jopa 75 kiloa aurinkoisena päivänä. Heppaa, anteeksi. Eli 75 heppaa, 860 kiloa. Eihän tää ole sitten mitenkään kilpailukykyinen. Tiukassa oikeassa meillä on nyt ihan oikea pompan nappi omilla merkeillä. Fiat 671 Italiano. Ja kattokaa miten pieni tää auto on. Miten kestä, kun on niin pieni. Tai kuinka iso sä oot? Ei, kun tää auto on pieni, piste. Tai sitten 70-luvun ihmiset oli oikeasti tosi paljon pienempiä. Se on aina mun mielestä hyvä mittari evoluutiolle, että ihmisten koko on kasvanut näissä vuosissa. Mutta mä vaan edelleenkin veikkaan, että Japanissa on oikeasti tosi pieniä ihmisiä vieläkin. Italiassa jotenkin muuten kierron kasvaneita. Ranskalaiset on kusipäitä ja sitten tulee loppu-Eurooppa. Niin... Elinkeino Suomi. Sitten aina kun on nähty viime tapahtumissa Toyotia, niin on ollut aina Corolla, aina Carina, aina Crowni, aina Chaseri, Soareri, Ririri. Mutta koronoita ei näe enää hirveän paljon. Tässä on semmonen malliyksilö vuodelta 71 ja mä väistän helvettiin tästä tieltä, niin me nähdään kauniit tuplapyöreät lamput. Ehdottomasti hienoin keula, mitä 70-luvulta Toyota on saanut aikaiseksi. Loppukori on vähän, no se on olemassa, mutta että... Se on ensimmäinen, että sä et vilkulle peräosastoa. Niin. Ja sitten se, että oikeesti jos mä lähtisin harrastamaan Toyotaa ihan täysillä, niin mä etsisin jostain tämmöisen Coronan, koska niitä ei ole niin paljon. Mä tossa hetki sitten on käynyt Porvoossa kuvailemassa, josta myös tulee jaksoa joskus ulos. Tai on tullut jo. Tai on tullut jo. Ajan rakenne on meidän käsissämme erilainen kuin teidän. Niin mä ottaisin Coronan ihan vaan sen takia, koska hyvä olut, todella paskat 2 vuotta viimeisestä ihmishistoriasta ja se, että kun tää erottuu just sen verran erikseen, että kaikki tietää, että Toyota, mutta mikä Toyota, ennen kuin ne tulee ihan tähän penisetäisyydelle tutkimaan, että mikä. Ja näissä on ihan vielä jotain järkeviä koneitakin. No eihän Toyota ole tehnyt kuin järkeviä koneita, niin... Nimenomaan painosalalle järkevä. Niin. Mutta mikäs tää on? Tää on kiva väri. Se on ajoneuvo. Mennään sillä liikenteeseen. En ois tiennyt. Aave Wartburg. Ai tällaisia ne on. Ei, tää on, ja siis, tää on joku vanha. Ja nyt niinku... Se, josta aina puhutaan, niin ei oo tää. Ajaa. Ei oo. Siis tää on Wartburg varmasti, mutta niinku ei. Mä just menisin sanoa, että kun mä oon aina tiennyt sen Wartburg-vitsin, mutta mä en ikinä nähnyt sellaista, niin nyt mä oon sitten nähnyt. Ei oo tää. Mutta se ei oo siis tää. Tää saattaa olla paskempikin, mutta ei oo tää. En mitään hajua mikä tää. Siis siinä mielessä on, että minkälaiset maineet Wartburgilla oli silloin, kun tää on tehty, mutta mitä vuosimallia tää on? 65. Joo, mutta siis tästä 20 vuotta eteenpäin niin Wartburgilla oli erilainen maine. Okei. Tai 15. Tää on jopa ihan tyylikkään näköinen. Tosi pieni, mutta... Että... Ja tässä on ihan selkeästi vaikutteita kuitenkin sillain niin kuin muustakin muotoilusta kuin saippuarasiasta. Joo, on vähän pullistusta ja vähän siipeä koetu tehdä tonne taakse. No näin. Ehkä Wartburg näkee joskus vielä paluun noin niin kuin brändinä. Sinne vaan VAG-konserniin terveisiä.
tämähän on nyt sitten ilmeisesti Tämä on paikan helmi. entisöimätön Teijo. Entisöimätön. No, tästähän me puhuu. Eikö tämä ollut se, mistä me puhuttiin silloin? Tämä on Amerikan silloin? Car Showssa, ja anteeksi, jos silitin jotakuta vastakarvaa puhumalla faktoja, mutta muistakaa, että mä en ole täällä minä eksperttinä, mutta mä vaan niin kuin tunnistan joitain asioita ja sitten minä muuttelen vähän realiteetteja omaan suuntaan. Mutta että, tässä on nyt semmonen ihan oikeasti Teijo, koska mä veikkaan, että mä siellä Amerikan Car Showssakin näin tämän Volkkarin version asiasta. Ei saa sanoa kopio, koska tää on niin kuin, tässä on Volkkarin tekniikka kyllä, mutta ihan niin kuin suomalaista meininkiä. Niin siinä Volkkarissa oli jälkeenpäin laitettu puupuskurit, mutta tässä on ihan kovaa peltiä oleva puskuri. Joo. Ja siis tämäkin, koska mainospuhe tässä on ollut, että ajamalla sisään, ajamalla ulos, niin tää on ajokuntoinen härveli. Ja hintaan 4800 €. Tämä voisi olla sinun. Ja muistaakseni mä oon just tämän Teijon myynti-ilmoituksen nähnyt joskus, että tää tarviis kytkimen aika pahasti, mutta mä en tiedä miten asia on muuttunut, että jos rupeatte tekemään raivopäissänne yhteydenottoja, niin kysykää, että mitä tää vaatii muuta kuin rakkautta, kodin, tallin ja uudet öljyt ja bensat. Viime kerralla, kun mä opin tästä näin, me puhuttiin niistä, eikö se ollut pienoismallina siellä? Niin joo, se oli pienoismallina ja mun vlogivideossa mä näin sen Volkkarin version asiasta lattialla. Mutta siis sen jälkeen niin jossain vaiheessa katsoin jonkun Wikipedia-sivun tai joku vastaavaa, oliko tämä nyt Transporteri alustalla? Mä en mene ihan tai nyt... siis se vanhan, siis mikä se nyt olikaan. Mutta siis käytännössä Volkkarin pakettiauton alustalla. Kyllä, se oli sen aikainen paku. Mä en osaa luvata, että se oli Transporter. Mulla ei ole nyt edes netti taskussa, niin kuin kaikki he sanois, kato netistä. Mutta siis toinen asia on se, että mä myös kuulin sen, että tämä lava oli siis rakennettu Suomessa. Kyllä. Ja se oli tehty nimenomaan tällaiseksi sen takia, että se oli halpa. Joo, halpa. Plus, että kun näillä oli kova marketti jossain muualla kuin omassa maassaan, niin ne oli helppo kasata. Eli tämä koko paska lyötiin semmoiseen, koko laitos laitettiin semmoiseen puupakettiin, jossa tää oli niinku kilon muttereina. Niin, joo, eikö siinä ollut jotain sellaista, että näitä suunniteltiin myytäväksi Afrikkaan? Nimenomaan, Afrikka on oikea vastaus. Joo. Ja tää koppahan on lasikuitua, niin tää on kevyt, eli se on helppo nostaa tuohon päälle 2 jätkän voimin tai 1 humalaisen raivohullun voimin. Ja näin saa semmosessa niinku paketissa ja sit se vaan kotona kasailittaa joku päivä ja avaimesta käyntiin ja rock. Ne. Kevyt pakettiauto oli se idea ja sitä haluttiin lähteä myymään. Ja Valtion rautatiet, eli VR on paljon näistä nauttinut aikanaan, että näitä oli paljon sitten niin kuin VR-logoilla ja muilla vastaavilla, koska nämä oli halpoja, nämä oli kevyitä ja näillä oli helppo viedä sitten raidetyön, raiteiden ylläpitoon tai junien ylläpitoon olevia kamppeita. Niin varmaan, siis nämäkin hoiti niinku hommansa. No ihan varmasti. Niinku, jos se kulkee ja siinä on kantavuutta niin, ja tuo lava, niin miksi sä ostaisit niinku 2 kertaa kalliimpaa? Ja kuitenkin Porsche on joskus Volkswagenin pelastanut konkurssilta, niin no okei, mä aika raju heitto, että Porschen vuoksi meillä on Teijoja, mutta että kuitenkin. Mä en edes käynyt tässä välissä, kun mä kävin Espionaget suorittamassa. Kaksois. Täälläkin on myytävää. Niin, mä ajattelin, jos tää on myymällä jatkuu täällä. Toi on tosi tutun näköinen takavalo. Toi on toi... Datsoni. Mä sanon tästä lähtien kaikki osaa Datsonit. Toikin on tuttu takavalo. Mut kun se johtuu siitä, että Hella on tehnyt kaikki maailman valot, niin... Tankki johonkin. Datsun. Mä veikkaan, onkohan tässä taas semmonen jaksoidea, että rakennat täältä toimiva ajoneuvo ja ajaa kotiin. Se voisi olla. Täällä on liian vähän moottoreita. Meillä ei vaan budjettia sellaiseen. Ei ole budua ja sitten meillä puuttuu, tai siis liian vähän moottoreita, että ei pysty luottamaan siihen ideaan. Joo. Täältä kyllä löytyy ihan kaikkea. Ja jos ei sitä oo, niin et se sitä kyllä tarviikaan. Käydään katsomassa vähän mitä muuta täältä löytyy. Tuolla oli ainakin tää paikan omistaja piti sellaista rakennustarvikekauppaa. Miksikä niitä sanotaan? Rakennusapteekki. Joo, hän sanoi rakennusapteekki ja hän myös puhui niinku rakennusvaraosasta. Joo. Meidän pitää muistaa täyttää vieraskirja sitten, ennen kuin poistutaan kokonaan. Joo. Haaste. Tulkaa tänne paikalle, katsokaa meidän vieraskirjasta meidän tekemä postaus. Laittakaa se omaan Instagramiin ja tägätkää Muun TV.fi. Tässä on valitettavasti viimeisellä leposijallaan Austin Allegro. Eli Austinin, kun mainitsee, niin kaikille tulee mieleen Mini, ja se on ihan oikein. On tehnyt muutakin kuin Miniä. Ei Austin ole tehnyt Miniä. Onpas. Eikö se ole Morris? Austin.
Onko se sama firma? No, tai siis taas kommenttikenttä auttakaa, mutta että Austin ja Morris on molemmat tehnyt sitä saman kopan miniä. Kukaan ei vaan koskaan muista tälleen niin kuin ilman internettiä, että kumpi sen aloitti ja mikä siinä on niin kuin yhteys. Oliko Austin tehnyt vain kopat ja Morris tekniikat. Any case, tässä on farkku. Ja tämähän on siis aivan muotokieleltään jotain muuta kuin mini. Ja tää on varaosa-auto. Ja tähän on Ruotsin kilvet olemassa, koska jonkun Herreguds Svedun matka tyssäs tällä vehkeellä. Eli se on mennyt rikki Suomen maaperällä ja se on jäänyt tänne. Se on tämän auton tarina. Se on niinku hylännyt sen tänne. Periaatteessa tai heittänyt parilla kympillä sen eteenpäin sitten. Tää on kyllä ehkä niinku, tiedätkö tällaiselta niinku ilmeprofiililtaan niinku ehkä surullisin auto, mitä mä oon ikinä nähnyt. Mun mielestä tää on tosi söpö. Mutta että tässä on todennäköisesti 1.3 tai 1.6 kaasarikone. Kukaan ei tiedä, että mikä siinä on rikki, mutta se on varmistettu, että se ei ole ajokuntoinen. Ja tää olisi varaosa-autona. Siinä on 3 hunan hintalappu. Mutta jos mietitään, että montako kertaa te olette nähnyt tällaisen, ja kun tää nyt vaikuttaisi vielä siltä, että tää on vielä ihan kovassa pelissä. Toki tää puu on todella huonolla paikalla, tää nurmikenttä, että paljonko sitä pelistä on jäljellä. Mutta kuitenkin, jos te tarvitsette varaosia teidän Austin Allegroon, niin ei muuta kuin Nostalgia-automuseolle puhelu tai maili tai kirje tai tulette paikalle kärryn kanssa ja älkää ottako tätä kärryä, kun tähän se ei mahu, mutta että tuli vaan mieleen, en ole nähnyt, nyt mä tiedän missä semmonen on. Onko tämä se Bensalenkkarit-kanavan oma restaurointiprojekti? Ei. Älä oo noin tyly. Täällä on myös Mitsubishin tämmönen vanha asuntoauto. Kiimaliiteri myös toiselta nimeltään. Mikä? Kiimaliiteri. Hyi helvetti. Tai paras nimitys, mitä tiedän, on perhehelvetti. Tää on siis, jos tossa on L300 niin kuin vertailuksi, tää on vissiin vanhempi kuin tää on pystykeulasempi. Ja tää on ihan helvetin pieni. Ja sitten tää on jatkettu täällä Vanerilla tai mistä ikinä Bageliitista on tehty, niin mä haluan ajaa tämmöisellä myrskyssä ja kokea sen pelon, kun mä tulee merisairaaksi asfaltitielle. Nämä on ihan hirveitä. Nämä ottaa tuuleenkin koko ajan ja sitten nämä vaappuu tälleen ja sitten näissä on joku 1 voileipä moottori, niin ei tää jaksa mennäkään mihinkään. Onks tuolla jotain? Mä en oo käynyt siellä, mä en uskalla luvata siellä on mitään. Käydään kattoo nopeasti. Tää on nyt tämmöstä, tää on joka tapauksessa tällaisessa vähän semmonen tutkimusmatkailua. Että mitä kaikkea täältä löytyy, mutta pitää muistaa kuitenkin, että ollaan kuitenkin toisten ihmisten niin kuin kotipiirissä. Juu, ja että pidetään, jos jossain lukee, että ei pääse tai ovi on kiinni, niin sitä ei lähdetä runkuttelemaan. Joo, ja tuossa Teijon kohdalla, kun on tuo ovi, niin siitä oli hauska tarina. Mä huomasin kyltin, missä luki, että kurkistaminen on lipunostopäätös. Eli hänellä on ollut oikeasti ongelma siitä, että porukka tulee yli naapurista ja työntää pään sisään ovesta ja kattelee tälleen. Niin. Täällä on sitten tämmönen ikkunat, ovet, itsepalvelu. Okei, eli siinä lukee puhelinnumero, että jos sä löydät jotain täältä näin, että mikä niinku kiinnostaa, niin soitat, niin tulee joku sanomaan sitten, että paljon maksaa. Eli tää on just sitä rakennusapteekki-juttua. Joo, kyllä. YMS. Eli Nostalgia-automuseo. Pähkinässä kannattaa tietää, että löytyy Salon maaseudulta. On sunnuntaisin auki ympäri vuoden 10-3, eli 10-15. Liput on sen 10, ainakin mitä kylttejä näin, ja 7-vuotiaat ja alle ilmaiseksi. Hyvä kohde siinä mielessä. Paljon nähtävää, semmoista eurovehjettä enemmänkin. Ei ole jenkkirotkuja eikä ole japanivehkeitä. No okei, yksi japanivehje on, mutta ei semmoista niinku mainstream-harrastinta juuri nähtävissä. Ja sitten kun täällä on tosiaan tää juttu, että täältä voi ostaa myös näitä harrastevehkeisiin meneviä juttuja tai harrastetaloihin meneviä juttuja, niin ihan ilman muuta pitäkää mielessä. Joo, siellä kannattaa varata aikaa siihen niin kuin asioiden läpikäymiseen, että mitä kaikkea sieltä voi löytyä. Tuollakin on paljon semmoista, että kun nuo autot on niin isoja ja helppoja kuvata, niin sitten se kaikki se pikkunippeli, mitä siellä on, niin mä katsoin monta kertaa, että hei, tommosten on nähnyt pitkään aikaa, tommonen pitäisi ottaa mukaan, niin täällä saa menemään aikaa ihan reilusti. Ei muuta kuin tervetuloa teille. Kiitos Jyrki, että saatiin käydä. Minä olin Topi ja minä huitasen tästä tangentin suuntaan tuonne. Tälleen nykyisenä pääkaupunkiseutulaisena, vaikka nyt Vantaallainen olenkin ja itseäni vähän ylennä, niin kun siellä aina kuuluu meteliä, joka tunti kuuluu joku ääni ulkoa tai naapurista tai muualta, niin jos me ollaan 5 sekuntia ihan hiljaa, niin tää luonnonkohina on niinku parasta terapiaa, mitä Suomi tarjoaa ilmaiseksi.
Ja sitten, että täällä on vanhoja autoja, mitä voi vaan tuijottaa. Ja minä nyt en voi muistella 60-luvulta mitään, kun mä en ollut vielä geenikään silloin. Niin on tää niinku hyvällä paikalla, pakko sanoa.